No niin, ja tervetuloa taas uuteen kasinovideoon Kasina Kotsilan ihmeelliselle kanavalle. Tällä kerralla ollaan Slotty-kasinolla. Slotty on jonkun sen aikaa ollut jo toiminnassa, ja täällä on erittäin hyvä pelivalikoima. Itse tykkään tästä ulkoasusta, tästä käyttöliittymästä, on aika tämmöinen selkeä. Tosi selkeä niin kuin silmälle, I like. Jos jotakin kiinnostaa, niin descriptionista löytyy Slotille ensitalletusponari, eli 100% 300€ asti ja 300 free spinniä saa vielä päälle sitten ensimmäiseen talletukseen. Talletusponuksia taisi yhteensä olla 4 tuossa paketissa, eli ihan runsas setti sitten kyseessä. Taas olla 40-kertainen kierrätys bonus osalle, mikäli jos joitakin se asia kiinnostaa, mutta voisin nyt aloittaa tästä nyt tällä pelillä. Tätä oli nyt toivottu jonkun sen aikaa. Pelataan sitä nyt heti, kun vielä muistan. Muistetaan pelata. Ja mä en tiedä, pitääkö mun tässä pistää joku volyymit nollille, ettei tuu copyrightia sitä samaan tien. Tosiaan sen verran, että mulla nyt laitoin tänne slotille. No niin, sieltä alkoi paukkuu 80. Otin saan pinna ponari, eli 160 jörgeniä, niin kuin siinä lukkeekin, niin on pelimassia. Vetään tuommoinen euro 20 kutilla. Jimi Hendrixi oli toivottu, niin kokeillaan nyt tätä. Mä olin omasta mielestä tätä jossakin videossa pelannut. Mä en muista, tuliko sitä siihen tosi vähän sitten videolle. Vai leikkaantuiko se sitten pois. Mutta mä oon kyllä tätä on jossakin sessiossa pelannut, mutta en muista mikä oli lopputulema sitten siinä. Päätyykö sitä sitten videolle vai ei. Euro ja 2 senttiä. Tosi vähän mä oon tätä kyllä ite pelailu, että ei hirveästi niinku hajuja. Tässä vissiin jotakin fiitureja on ja tässä on vissiin muutama erilainen bonaari, mitä tästä voi saada. Kato, 10 tuli sieltä. Muutama eri bonaari, minkä voi sitten saada. Ihan mukava 10 lineen hitti tuohon alakuun. Kato, tässä alkaisi näyttelemään tässä scattersejä vähän enemmän. Eneen mielti tuossa. Jos jotakin kiinnostaa, niin mä pistän muuten tuohon descriptioniin linkin tuohon yhteen kilpailuun videoon, missä sitä selitän. Come on! Video, eli siellä on jaossa 500€ edestä noita verkkokauppa.comin lahjakortteja. Ja sieltä saa sitten myös yksin oikeudella tuommoista 200 bonaria, niin pistän linkin sinne videon deskiin, niin voi käydä sitä tutustua, jos kiinnostaa osallistua tai hyödyntää tätä boneria myös sinne päin. No vähänkin skittaa, 264. Oho, Red Quitter Respins. Niin, 528. Okei, eli tuo on tuommoinen feature-homma. Hyvä tietää. 654 sieltä. Ihan tommosia hyviä OK-lineen hittejä välissä. 140 on kohta saldo. Voitais tässä vaihtaa kohta on semmonen parikymppiä tähän. Vetän tuohon 130, että tätä on oli ihmiset halunnut nähdä ja toivonut, niin otetaan vähän vielä mahista. Ankea pelata näitä ilma ääniä. Mä tykkään kyllä pelata aina slotteja, niin slotteja äänillä, ja jos yleensä pelaa ihan jo itsekseenkin, niin ei mulla yleensä pauhaa jos mitkään musiikit siinä, että mulla on ihan slotti äänet sitten siinä. Pidän äänistä, olenko sitten tämmönen audiovisuaalinen kaveri, en tiedä. Euro sieltä. Vielä viimeinen spinni, Jimiä. Noin, käytin Jimiäkin sitten kokeilemaan. Katsotaanpa seuraavaan. Finniin en mene siitä, en ole ikinä saanut mitään.
Okei, vähän heittää antaa puukkia tuosta pari spinniä. Tätähän piti, oliko nyt viime video tehtiin Vegas-herrosta, niin tätä ei tainnut siellä olla. Muistaakseni, jos nyt ihan väärin en muista, niin kokeillaan täällä. Pistetään tuon euron. Euro ja... en tiedä, pelataanko 50 spinniä, mutta laitetaan tuon autohomma päälle tuo. Pääsee helpolla. Helepolla. Sitten muuta kuin kirjat essiin, niin päästään paukuttaa. Di-di-di. G50. Pippi-pippi. Pitää katsoa, jos täällä on Teddy, niin voisi pitkästä aikaa Teddy. Ted, käyvä kokeile, jos on. Tässä on muistellut nyt samalla, että itse asiassa mä voin tästä katsoa tuosta mun listasta, että oliko jotakin toiveita. Toiveita jostakin peleistä, mutta ei tai ehkä olla. Golden Fish Tankinkin olin tuohon mut laittanut. Sitä taitti jossakin videossa tuossa käyvän musta pelaamassa ja se ei kyllä antanut. Mä pelasin siihen itse asiassa, joo, nyt mä muistan, pelasin ihan liikaa siihen. Mulla meni saldoa siihen. Toudella paljon. Jäi odottelemaan sitä bonaaria. En muista mikä kasvo se oli, mistä tehtiin. Oli se Casino Hune video, saattoi olla. Casino Hune. 50 senttiä. Tuo 50 euroa mennyt, kyllä ne rahatkin äkkiä meni, ainakaan tää alkaa. Alkaa tää pelaaminen. Come on! Ei! Sieltä meni ohi. Ei. Ei näin, ei näin, ei, ei, ei. Pam, pam, pam. Kolme ekkan, pam, pam, pam. Sillä selvä. 13 spinniä vielä. Kyllä me näköjään veettiin tähän se 50 spinniä sitten. Näin kävi. Äkkiä ne menee. Mä että mitä se huutaa noista kolmesta aasta, mutta siinä oli kunkut. Kunkut linjalla. 6. Oho, siinä se oli ihan hyvä Anubis rivi. Tytty. Tytty, tytty, tytty. 2 spinners. 1. No se oli siinä. Ei ollut puukkikaan hyvällä päällä. Tässä onpa itse asiassa mistä oli se hakku? Tuossa. Onko täällä niin? Ei oo. Onko täällä muuten novoja? Katsotaan. Ei täällä tajan novoja ole. Niin sitä Teddyä piti katsoa, että onko. Ei oo Teddyä vissi. Mennäänpä tähän. Suositut pelit. Eikö uudet pelit? Mennäänpä tänne. Oi, täällä on Playboy Gold. Käymäpä kokeilemaan sitä. Jonkun videon tästä katoin ja ei tämä nyt mikään ihmeellisen näköinen ollut. Ihmeellinen, jos verrataan siihen. Se on kyllä tosi hyvä slotti itseasiassa se alkuperäinen. Mutta panos... euro, joo. En tiedäkaan miten tää toimii, mutta... tai mikä tässä on? 100 linjaa. No, eiköhän ne voitot sieltä tuu, vaikkei tietäskään, että mistä ne tullut. Okei, vähän tämmönen... okei. Karli vettää 2X:llä. Onko Karli niinkö wild? Olisi ihan mukava tietää. Katsotaanpa tosta vähän informationia. Jumbo Block. Stephanie. Kokonainen Jumbo Block pettää 4x6. 4 keskerralla pyörä. Joo joo. Tämä on jokeri. Uusi ne kierrokset. 3 bonusvää, joo.
Huh, tässä on aika paljon, sanotaanko näitä hommia, mutta no, katsotaanpa. Sieltä vähän syrämmiä. Näitä siis kolmani pääsee vissi bonuswiili. Se oikein ymmärs. Tässä tää tuli, 54 senttiä. Aika svengaavat musiikit on kyllä tässä. Gia. 3 euroa tosta suoraan niinkö. Ei muuta kuin sinne bonusvilille vaan. Hiromi 2XL. 4,60. Niin se on niinku tuo punainen pupu on tuo. Tässä on niinku linjaa vissi on, mutta se maksaa silti. Silti sen sitten. Tän tätä vaikka johonkin 85 euroa asti. Sitä 3 Jörgeniä. Oho. 3XL sieltä. Oho. Oh shit, big win. No niin, 32 40. No niin. Kelpaa. Kyllä, kiitos. Otan voitot vastaan. Sitten on tosta autoplay 25 kiekkoa. Katsotaanpa itse asiassa, onko tässä nyt... Tässä on suoraan, eikö joo näin? Täällä euro 50. 25. Tällä 25 pinniä sitten lähetään. Vaihtuu se peli. Siinä meni joku muju ohi tosta kyllä justis. 3 skätteriä. Hajontasymboli. Huippu enää suomen kieli kyllä aina. Gia. 4,5. Nyt. Yes! No niin, nähdään tääkin. Bonuspyörä. Selvä. Tulee tuo 100x kelevaus tosta. No niin. 10 free spins niinkö. No niin. Kuule paukuta sille, että tää on huh. Mm. No niin, sieltä jonkun verran. 891, selma. Karlista sieltä. 585. 570. Karly ei maksa kyllä juuri mitään. Tästä on joku muu. Karruja kyllä iskee. Vajaa 10. Gia. 3,60, terve. Arlut sinne. 5,40. Hiromi. 7 euroa vähän päältä. Kuhkoli toi jokeria tuolla lopussa. Hiromit sieltä vielä. 4 euroa. 60 tuli. No joo,
Kelepaa. Mitenhän tuossa bonusvideossa on kanssa jotakin muita tommosia. Kannassa saa enemmän free spinneneitä tai mitenhän toi menee. Tässä on jotakin niitä muijan kuvia vai mikä se on, sain, mikähän se on sitten. Olisiko uudestaan? Onhan se! Saatko mennä vaan? Bonuspyörä. Niin tää, mitä nää on? What is this? Nyt tulee joku tommonen tietenkin. Anna 100x. Voi vitun 20x. Mitä mä en tiedä siis. No jipii, 30€. On sekin jotakin. Oho, tuli quickspin. Nyt ollaan 200. On tää tässä vähän nostellut kuitenkin. Playpa on tässä ihan tehnyt kyllä tehtävänsä. Muitas tuon 190 vettä ja sitten lähdetään vaihteleen. Stephanie jäi sinne vähän kurkkimaan. Euro tuli sieltä sitten. Viimeinen sinne, noin. No niin, on tutustuttu tähänkin taas. Kyllähän tuota varmaan joskus voi käydä. Tuo oli ihan hirveä tommaa näin. Gold Kingia käydään taas vähän kokkeilemaan. Voi käydä tuota. Joskus pelaa uudestaankin. Blue Boy Goldia. Gungen symbolit. Vetän tuolla euro 60. Tyly ynsä ja pistän toi 50 taas tuonne aluksi. Kultakuningas on koskettunut kelojasi. Ässä. Ei. Never. Äläpä nyt vie tälle. Blimps. Nyt 3 kunkkua siihen ja bonari. Antaa pipaukku. Nyt. Ei. €2. Eikä tää rahat. 56 senttiä sieltä. Viekö Gold King kaikki? €0.20. Ei tää hirveen hyvältä näytä. Ei hirveen hyvältä. No. Paljon tyhjiä spinnejä. Ja hikisiä sentin voittoja. En tiedä. Kultakuningas on koskettanut kelojasi jälleen kerran. Jep. Vetän tuostaan 30 vaiheita. Ei näytä nyt kultakuningas oikein koskettava sopivasti ympä keloi. 4€. Plump. Plum. No olipa aikamoinen Goldkungen. Tää nyt on hikinen 4 spinniä tosta vielä pois. Plup, plup, plup. Ja viimeinen sieltä. Oi, mikä euro 60 pakko pelata se tosta pois. Sinne vielä viimeinen. Joo, no se oli semmonen.
Ei ollut ystävä. Planet Fortune. Pied Pipperiä. Asgardian Stonesia. Mighty Arska Fuerdaa. Jes tuo, Jewelcurst. Kävään pari Asgardian Stonesia vääntään tosta. Tääkin on vähän semmoista, monesti kyllä menee aika sukkana tähän. Such is life. Such is life at the casino. Jatko. Sitten joku päältä Ege. Olisiko tuo Egekin ehkä ihan... Kyllä se periaatteessa on ihan ok. Vetään sille. Tuosta on 25. Isätäpä siihen kunnon semmonen. Kunnon jönssi siihen. Ihan pum pum pum, ei. Mä pelasin tää silloin, kun tää tuli. Tää oli just tullut, niin mä kyllä iski hyviä. Hyviä voittoja silloin, niin. Ihan koko ajan. Tiedä, onko se Urbanin legenda vai mikä se on, tai tulee eteen tiltä uusi slotti, niin. Tuntuu aina maksava aluksi. Sitten ne vähän sillä hinkkaa. Hinkkaa sitten settingsejä ja RTPtä vähän kohilleen, niin ei sitten enää niin napsukka. 9 spinniä. Aika sukkana nämä on mennyt niin vähän miten mä arvelinkin tossa. Tämmöstä tää on ollut oikeastaan vähän sen jälkeen, kun mä sitä silloin aluksi kokeilin. Ei oikein yhtään mitään kyllä. Tossa vielä 3 spinniä aikaa tehdä ihmeitä tämän jälkeen. Toiseksi viimeinen ja sit viimeinen. Pam. Joo, ei. Ei ollut ystävä. Katsotaanpa tuota niin palvelun tarjoajat. Tästä on Nyksiltä tullut tänne. Fat Cat on tossa. Fätten kätten. Menepä sinä sitä pois. Medusakin tuossa pyöris. Pyöris vähän sen näköisenä. Tako. Brouta ei mennä. Kasino maister. Montako medusaa täällä on? Under the Giant. Sheet. Palvelun tarjoajat takaisin. Noin. Play and go quick spin. Mutta play and go, katsotaan. Lady of Fortune. Fuerdai, Moon Princess. Multifruitti. Wild North. Pimped. Pimpeli. Katsotaanpa vielä. Riches of Ra. Itse asiassa. Mennäänpäs takaisin. Net End. Twinnen Spinnen. The Wild War Pestikin se haluttaisi, mutta se ei oikein. Se ei oikein kyllä oo mulle ollut hyvällä päällä. Joulupelikin sekkää kyllä. Pitäisikö tuota Team Parkia? Käydään sitä. Tätä voisi käydä vaikka Dazzlemaid. Team Park, sitten Dazzlemaid. Dazzlemaid. Dazzle me. Baby. Pipipipipipi. Euro 25 ihan jees. Ruutu täyteen näitä vuoristoratoja tohon. Scatters.
Tää on ihan hauska peli. Eri juttuja tuossa bonerissa, niin. Stacked Wilds. Vedän tää vaikka tohon. 80 tietämille. Ihan soppeli. Ui. Nyt. Ei. Nyt. Kovasti tiisa. Kyllä se yrittää, kyllä se yrittää. Oho, kyllä pyörii. Vuoristorataa vähän tuolla. Dazzle. Toiseksi viimeinen. Sieltä viimeinen. No ei, kyllä se vähän siinä tiisaili, mutta ei. Dazzle mietä. Tätä musta itse asiassa onko mä pelannuttaa ikinä. Enimmillään 5 kiekkaa voi muuttaa Dazzling Beatrix. Nice. Linked Reads on pitänyt kirjaa. Mhm. Vetän tuota... Euro 20. Timantit oli ilmeisesti niitä tuota... bonuskuvioita. Eikö jaa nuovis, free spins. Niin. On sieltä 12 Jörgeniä. Ihan jees. Sieltä 5 €. 6 €. Tämähän antaa tämmösen ihan ok kuitenkin. Oho! 8 € sieltä. Ihan hyviä hittejä. Pitää vaan antaa free spinneneitä sinne. Näkyville. 7 päätyinkin kelepaas kyllä. Pistä pahaksi. Oh, nostakin tullut jo. Okei. Okay. Blim. Sieltä sentit kouraan. Siinä olisi ollut hyvä setti tuonne päätyyn asti. 10 € kuitenkin. Mitäs nyt tapahtuu? Lagaa. Oho, mitäs mä painan? Quick spinnasin, niin alkoi toimi. Free spins. Annahan free spinsejä. Oisko se? Tätä pelataan kyllä tonne jonnekin 80. Ehkä vähän jopa alle. Ehkä vähän jopa alle siihen. Aika tämmönen suht simple. Simppeli peli, mutta tuota niin. Ja jees, ihan hyviä tommosia hittejä välillä. Tässä nyt tapahtuu. Mikä helvetti tuo oli? What was that? Täällä joku kimale könkäle kävi tossa jo. Oho, siellä on. 744. Ilmeisesti tässäkin on sit joku feature tai sit oli vaan tommonen joku. Tietäjät tietää kommenteissa. No niin. 2 kellostakin maksaa. Okei. Kello ja 7 on vissiin siis. Semmosia minttusympaleita. Paukautahan kuule kellot tai 7 sinne päätyy asti. Maistus. Sieltä vähän sinestä. 10 sieltä. Oho, sieltähän tuli katten tässä puhelinta. 9 €. 9 Jörgeniä sieltä.
tehdään tämmönen pieni peliliike, euro 60. Kokeillaan vähän, että mitä sä sanois. Vähän kepillä jäätä. Tässä nämä alkulämmittelyt, niin jos ei tässä free spinnit euro 60, niin sehän olisi jo ihan hyvä. Hyvä setti se. Ei ole edes totta niin kahta free spinniä tiisannut. Vähän nihkeä. Kuinka se laitaisi 7 hyvin? Tuolla on tällä 80 linjalla jo. Mennään vaikka tohon 70 tienoille. Mitäs nyt? Noni. No mikä tää on? Mitään ei tapahdu. Hetki tää 1. Tämän aikaa sukkana heti panoksen noston jälkeen tämä näin. Täällä on nyt tuonne 60 vaikka sitten. Nyt. Ui, voi pers. 64. No sieltä. 8.40. Voiko se on 70 tullut tuohon väliin? Pimpanen pim, pimpim, pimpanen pim. Nyt taas pyörii ja lagaa. Vähän punaista, 384 sieltä. Nakkahan pikku nousut tähän nyt. Free spins. Please. Viimeisiä viiään kyllä nyt tähän. Ja sieltä viimeinen. Nyt. Eläteen noin viimeisellä spinnillä. Pakko vielä panna kerran. Joo, noni. Kevään legendaarista. Voi persikko ajan tuonne frisbinniin. Olisi ollut hauska nähdä. Hauska nähdä tossakin kyllä frisbinnin sennen. Tein kyllä ihan kahdella ja puolella vetä egelle. Tästä suora rivi timantteja. Silloin liitää, saatana. Voi koostunut tuo dimangito. Osuuko meloni? No ei osu. Ei osunut, ei. Titti. Shiana. Shianakin kelepais. Tulee rybälseet. Kolme rivi rybälseneitä. Ei osu. Fifteen spins remaining. Kellotkin maksaa ihan hyvin kyllä. Kello tähti 7 ja dimangi maksaa. Kello. Mistähän tulee tuo kello kuviona? Mistä se on? Mistä se on valittu? Miksi se on kello? Minkä takia juuri kello? Se on aika erikoinen, kun sitä alkaa miettimään tässä. Tässä mennään aika sukkana nämä rahat nyt tällä hetkellä. Meloni on vaikka siellä ja täällä, mutta kun ei osu linjalle. Osuuppa nyt silloin valaaminen noita. No eihän se osu. Eihän se osu. Neljä jörgeniä. Ei neljä jörgeniä, kun ne kolme spinniä nyt vielä. Pam pam pam. Täysrivi kelloja. Believe. Ei. Osuisko? No ei. Ei. Yksi.
viimeinen sinne. No, se oli Second Strike. Mä vasta katson tuota palvelun tarjoajat. Quick Spin. Mikä on se viimeinen semmonen, mikä... Viimeinen tuota, viimeiset mahdollisuudet. Wild Chase on kyllä kans semmonen hassu peli. He Will Blast, Seven's High. Periaatteessa Sugar Trail. Kyllä mä tuota niin kokeilen Wild Chase. Mitä sanois Wild Chase? Olisiko se joskus kerrankin hyvällä päällä? Tylyn ynsejä, euro 25. Katsotaan mitä se tekisi. Tekeekö mitä? Jävät kyntterit siihen. Hyvä. Bonuskin sieltä yksi. Toinen. Ei. Didin. Seteliniput. Jep, 20 senttiä. Wild. Sormun kung. Din. Heitäpä nyt jotakin muijaa vaikka siellä riviin. Kellopelit sieltä. Bonus. Bling. Oho. Vielä. Ei. Harmittavasti jäi tosta keskellä tuo yksi kello. Se olisi tuonut siihen jo useamman linjan. Kellot ja bonus. Voi. Yksi spinniä. Ei kyllä tällä saldolla kerkeä 30 spinniä vettää mitenkään. Kyllä oli vähän nyt tuntuu, että oli aika ankara sessio. Hyvin rankaseva sessio kyllä tällä kerralla. Wild. 1000 wildia sinne, niin saa kerronta lisää. Oho, jäbäät siihen. Vielä ei jaksanut jatkaa. Vähän armoaikaa vielä. Oho. Siihen se jäi. Oho, enpäs kattonut tossa oli jotain. Oho. Sormusseteeli. Sormus. Ei. No, sieltä kuitenkin vähän. 275 tolla. Nimittäin ihan parhaimpia symboleita. Setelini putka. Ihan villiä nyt sitten. Ja ei. Di. Sormusta sieltä lisää. Jep. Budum. Sitäpä 3 bonusmerkkiä siihen. Gidi. Jaha. 3 euroa. 2. 1, 4. Viimeinen. Ei. Olipa tuota niin... Ei päässyt spinnalta 19 senttiä. Oli kyllä aika hikinen sessio. Meni todella nopeasti kyllä massista 160 euroa. 160 euroa niin, että napsahti. Semmosta se on, ei voi mitään. Tosiaan diskissä linkit. Käykää myös tsekkaamassa saunakasinot.com. Siellä on lisää bonareita, saitteja, kasinosaitteja ynnä muuta. Deskissä sai tosiaan sen saapinnan bonarin 300 euroa asti ja 300 freespinniä tänne slotille. Ja
Siellä on kanssa myös se linkki sitten siihen kilpailuun videoon, missä kaikki selitetty. Ei siinä, tämän kertaan sessio oli tässä. Minä kiitän tästä ja tavataan taas uudessa videossa. Kiitoksia ja se on näkemisiin.